Ei 30. Mulla on 36 randomia kysymystä, johon mä vastaan. Ai. Kun mä etin haasteita, mitä mä voisin tehdä. Niin nyt mä vastaan niin ja älkää välittäkää noiden urpojen äänistä. Mäkään en välitä tai mä välitän, mua vituttaa. Joo. Okei, eli 1. Minkälaiset on sun unelmahiukset? Lempinimiä, jolla vain perhe kutsuu sinua. Jantero. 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 Äiti käyttää sitä. Onko sulla outoja tapoja? Niille löytyy oma video. Mitä biisiä rakastat raiskata yksin ollessasi? Kipua. Merkekö se tuuli? Mikä on hulluin unelmiesi lemmikki? Mä haluan porsaan, jolla on yksi sarvi siis. Mä haluan porsaan, jolla on yksi sarvi. Se on niin hieno. Onko sulla pakkoliikkeitä, kun olet hermostunut? No, mulla on silleen, että mä alan niinku räplää tälleen mun korviksi. Millä puolella sänkyä nukut? Mä nukun niinku tos keskellä tolleen. Tos keskellä niinku silleen, että mä niinku ihan keskellä. Sitten mä pidän kiinni noista reunoista. Mikä oli ensimmäinen pehmolelusi ja mikä sen nimi oli? Mitä juomaa tilaat aina ravintolasta? No mä tilaan aina vettä, mä en tilaa mitään muuta kuin vettä, koska vettä tulee aina ensin, siitä tulee semmonen kannu, ja on jäätä, se on ihana. Ja sit mä en oikein osaa mitään juoda, kun mä en juo limuja, enkä mitään energiajuomia, enkä mitään mehuja, en mitään, niin sit en mä viitin maitoakaan tilaa. Mitä kauneussääntöä pidät tärkeänä, mutta et ikinä toteuta? Et pitäis nukkua 9 tuntia. Mä yritän nukkua aina 9 tuntia, mutta en mä ikinä jaksa mennä nukkua 10. Tai niinku aina mä keksin jotain, mä oon just mennyt nukkua 10, sit mä keksin jotain tekemistä silleen, et sit, kato kello on jo 12, pistä keikkaa. Sit pitäis niinku mennä nukkuun, ei kun mulla on vielä läksyt tekemättä. Minkälainen on ilmeesi, kun olet suihkussa? Jos nyt olisi nukkumaan menon aika, mitä sinulla olisi silloin päälläsi? Okei, tää ei oo yöpaita, mutta mulla on niinku joku tämmönen löysä paita. Sitten mulla on shortsit. Mä en tiedä nyt oikein näkyy, toi kamera on niin Mitä syöt koko ajan? Jos mulla ei ole vähintään näin paljon purkkaa, niin kuin tossa varastossa, niin sit mä oon kuollut ja mä oon koko ajan purkkaa. Jos mulla ei purkkaa koulussa, mä syön hammastahnaa. Mikä on parasta sukupuolessa? Ai niin kuin naiseudessa. No naiseudessa on ehdottomasti parasta se, että esimerkiksi kun mä menen kouluun, mä kuuntelen aina musiikkia. Koska mulla on tunnin pituinen matka, niin mä kuuntelen aina musiikkia, koska mulla on muuten tylsää. Ja sit mulla on tää kännykkä. Ja mulla on takki. Sitten niin mä en halua laittaa sitä kännykkää, jos on se kuulokejohto. Mä en halua laittaa sitä sinne sivutaskuun. Ja mulla on nahkatakki, niin siinä ei ole sitä tissitaskua tai semmoista keskitaskua. Niin sitten tissiliivi on maailman paras tasku oikeesti. Se on niinku paras. Sitä ei, niinku, se ei tunnu tuolla. Se vaan niinku on siellä. Sitten tästä tulee johto. Se on niinku parasta. Tissiliivit tai rintsikat tai bikinit tai ilmit, mut nää niinku tasku. Mitä outoja hajuja rakastan? Mä tykkään kellareista, mä tykkään kumista, mä tykkään kumisaappaista, mä tykkään koulukirjoista. Otavan kirjat on varsinkin hyviä. Mä tykkään haistella ihmisten noita hiuksia, mä tykkään haistella ihmisten vessoja, siis niin kun, tietysti kun naisilla on kosmetiikkaa niin paljon siellä, niin mä tykkään haistella niitä kosmetiikkapurnukoita. Sitten mä tykkään haistella kynttä, kun mä niinku puren tätä mun, tai niinku mä hinkkaan mun hampaalta tätä mun kynttä, niin sit se alkaa haisee, tai se alkaa haisee se palaneelta. Ja sit mä tykkään siitä ihan just tavallaan, en mä oikeesti tykkää, mutta mä tykkään. Siinä mä tykkään bensan hajusta. Mitä ilman et voi poistua talosta? Avaimia. Siis viime kevään mä olin kipeä. Mä vein aamuroskat. Kello oli jotain 9, 10 kun mä vein roskat. Mä olin kipeä, eli mä olin kotona koko päivä. Ja sitten mä unohdin avaimet. Sitten oli talvi. Mä istun siinä meidän oven edessä 5 asti. 6 tuntia mä istuin siinä meidän oven edessä. Mulla oli kuumetta.
Krisli meni suoraan koulusta kaverille. Ja Riki tulee vasta 4. Eiku 5. Et kukaan ei ole avaamassa ovea, mulla ei ollut kännykkää mukaan. Mä olin mulla oli vaan semmonen huppari, verkkarit. Mä oon siinä rapussa. Mulla kusettaa, mulla on kylmä, mulla on kuume. Mua janottaa. Ja kiva siinä sitten 6 tuntia. Nukutko kaapin ovet kiinni vai auki? Mä nukun ne kiinni, koska mun mielestä se on sotkusen näköistä, jos ne on auki. Tykkäätkö käyttää postit-lappuja? Kohtaisitko mieluummin ison karhun vai lauman ampiaisia? No, mä kohtaisin ison karhun, koska mä voisin esittää kuollutta. Ja mä voisin ehkä kesyttää sen. Se voit siis aika ratsastaa sen turkilla. Poseeratko aina kameralle? Kyllä mulla on silleen, että jos mä näen joku ottaa kuvan musta, niin kyllä mä aina jotenkin teen joku ilmeen. Mä voi olla vaan silleen. Mä oon vaan silleen. Mä oon joku tälleen. Tai silleen. Tai silleen. Tai silleen. Tai silleen. Tai silleen. Se on hyvä, kun äiti on aina silleen. Kun äiti ottaa musta kuva. Äiti ottaa musta kaikista rumimmat kuvat. Niin. Kun äiti ottaa silleen. Tälleen se iPhone tälleen. Vähän silleen kaukaa ja vähän alhaalta. Vittu, niistä tulee rumi. Niin. Niin. Sit äiti aina kattoo, kun mä oon aika normaalisti. Sit kun se ottaa sen kameran näin, sit mä oon silleen. Koska mä yritän aina poseeraa, että niistä ei olisi niin hirveän niistä kuvista. Sit äiti on silleen, mikä toi ilme on? Et sä et oo yhtään sä. Mikä toi ilme on? Mä oon vaan silleen. No en mä nyt halua olla silleen tälleenkään. Korot vai lättänät? Onkohan tää kengistä? Kengistä. No, mä tykkään lättänistä. Mä en osaa oikein. Korkokengät on tosi kauniin näköiset. Ja mullakin on joku korkokengät mun kaapis. Mun on vaan koristeita, koska ne on hienoja. Mutta mä en ikin kävele niillä, koska ne sattuu jalkaan. Ne on vaan koristeita. Ootko koskaan pissannut metsään? Onko olemassa ketään ihmistä, joka ei ole koskaan pissannut metsään? Mä en tiedä. Kertokaa mulle, onko joku teistä, joka ei ole ikinä käynyt kusella metsässä? Mä nimittäin oon monta kertaa. Se on välillä aika vaivalloista, varsinkin talvella. Varsinkin jos on farkut. Mä toivon, että kukaan ei ikinä nähnyt mua. Ootko ikinä kakannut metsään? No, kerran joskus pienenä, kun me tehtiin majaa metsään, niin me tehtiin sinne vessanpönttö silleen tiilikivistä, niin sillä käytiin kyllä. Totta kai käytiin siellä metsässä sitten testaa se pönttökin. Pitihän se testata. Toimiiks? Kyllä se toimi. Toimi. Minkä kokoinen on sänkysi? No siis, tommonen. Toi pohja nyt on tosi seksikäs, kun tuo lakana tulee tuolta, mutta se on tommonen niinku kerros. Eiku parvisempi, koska niin. Mä haluan enemmän tilaa tonne alas, niin sit sieltä tulee tonne tietokonehuone. Paras aamupala. Ja paras aamupala, mitä voi syödä, on mun mielestä niinku munakas, mandariini ja tee. Monta kieltä osaat puhua? 1, 2, 3. Ihan vähän sitä 4, ei kauheasti. Ruotsi ei ole ihan mun juttu. Tilaatko mitään lehtiä? No, äiti tilaa kostumeja meille. Ja sit mä tilaan Osmoa, Demiä ja Fittiä. Ja sit mulle tulee akuakka myös. Laulatko suihkussa? Kyllä mä laulan. Laulan, se mun volyymi riippuu niinku, että paljon meillä on ihmisiä kotona. Et jos täällä on paljon ihmisiä, sit vähän hiljempaa. Jos täällä on vähän ihmisiä, niin sit vähän kovemmin. Uskotko aaveisiin? Uskon. Tai mä haluan uskoa niihin. Mä en oo ikinä silleen. Mä tein erikseen se yliluonnollisen YouTube-videon, kun mua pyydettiin, niin siihen mä voisin kertoa mun hienoja kokemuksia. Et rakastatko aaveiden metsästystä? Rakastan. Mun mielestä, esimerkiksi silloin kun me muutettiin tähän kotiin, niin eka kerta, kun täällä oli ihan pimeät, kun ei ollut lamppuja. Sitten mä menin niinku yksin tonne alakertaan. Sitten mä kävelin sille hitaasti. Ja yritin katsoa, että jos ne ovet menee itsestään kiinni tai auki, tai onko se mitään niinku ihmeellistä. En mä sit törmännyt kehenkään. Sitten meidän rappusta on semmonen pimeä paikka. Tai semmonen kolo. Ja sit mä yritin katsoa sinne, mutta mä en tiedä, joku ihan kuin olisi kuullut semmonen. Mut ehkä se oli minä ite.
En mä tiedä. Suututko helposti? No, mulla on silleen, että se riippuu. En mä kauhean helposti suuttua. Ja mä suutun niinku ehkä sisäisesti. Mä oon just semmonen kavala tyyppi, että jos sä oot tosi ärsyttävä semmonen. Mä en välttämättä sano sulle päin naamaa yhtään mitään, mutta sit kun sä oot pois, niin mä haukun sut kaikille. Osaatko taittaa kielisi kippuraan? Puretko kynsiä? En mä enää niin paljon. Mä oon nykyään päässyt siitä eroon. Mä nykyään niinku rämpälän niitä mun korviksia aika paljon. Et nyt mun kaikki korviksien lukot on ihan löysiä. Nää tippuu mun korvista itsestään. Mun sängyssä on varmaan 3 korvista silleen. Mä oon kerännyt ne sieltä, kun mä oon löytänyt. Ootko koskaan käynyt lähellä kuolemaa? Ootas nyt. Mulla oli joku semmonen pieni. En mä mitenkään niinku suurellisesti silleen oo. Tavallaan oo. Onko muka? Enkä. Eiku. Tee vai kahvi? Tee. Laittakaa ehdotuksia. Ihan mitä vaan. Kysymyksiä, kommentteja. Kaikkia tohon alas. Tai sitten ylös, jos te katsotte tätä näin ilmeisesti. I can see them. Moikka. Niin Ricky, mä yritän kuvaa sun äänes kuuluu tähän videoon, ymmärrätkö?